Heipä hei vaan kaikki katsojat. Mä oon miettinyt semmoista asiaa kuin tuota äh, Instagram. Kun se on jotenkin minulle niin hirveän vaikea tuo Instagram. Äh, mä en niinku tajua sitä. Äh, se on tietysti niinku tavallaan sellainen äh, kanava, joka on minulle ylimääräinen. Koska mulla on facebook siellä on mun ystävät, sukulaiset. Ja mä päivitän sitä hirveän vähän se. Nykyään tosi vähän mitään. kirjoittelen sinne. Sitten mulla on YouTube teitä varten. Ja näitä juttuja varten. Sitten mulla on TikTokki, joka pääasiassa on, että minä selaan, mitä ihmiset on, mitä ne tekee käsillään, mitä niinku kuinka joku on valmistanut jotakin ja tämmöisiä. Tykkään hirveästi kahtoa sellaisia. Ja nyt on löytänyt TikTokista sellainen kaksi vanhaa mummua, jotka laulaa. Laul, englanninkielisiä ovat, laulavat hengellisiä lauluja. Miten kivaa katsoa niitä, mummeleita. Öö, ja muutenkin semmoisia hengellistä sisältöä katon paljon. Öö, ja se on jännä, että kun rupeaa katsomaan jotakin hengellistä sisältöä, niin niitä alkaa tulemaan aina vaan lisää ja lisää. Vai onko niin, että niitä on aina vaan enemmän ja enemmän? Vai onko, se, se onko siinä joku algoritmi taas, että kun minä tykkään näistä, niin tarjoaa sitten enemmän tällaista sisältöä mulle. Mutta palataan siihen Instagramiin. Mä en sitä niin kuin mä en. Nyt se on muuttunut ihan siis. Se on erilainen, koska mulle on ollut Instagram rauhallinen paikka. Olen vain mennyt sinne, tehnyt sinne oman tilini, katsonut sieltä joitakin ystäviäni, niin seurannut sieltä joitakin kuuluisuuksia, joista tykkään, jotain siivouspalstaa tai tämän tyyppisiä juttuja sieltä on katsonut. Ja joitain kuuluisuuksia, joista tykkään niin henkilöinä tosi paljon, että heillä on niin sanomaa. En jaksa katsoa sellaista niin kuin, klamouria tai tämmöinen, olen näin kaunis tänään. Ja ei semmoista ei jaksa yhtään, mä en jaksa katsoa, äh, vaan pitää olla sanomaa sillä ihmisellä. Äh, äh, et se on oikeastaan ollut se sivu, mitä mulle tulee, niin kuin, mi, mi, miksi sitä sanotaan, ainakin äh, Facebookissa sanotaan etusivuksi näin, mitä sille tulee näkyviin. Niin se on ollut niin kuin, täynnä. Äh, Minun ystävien juttuja, tuttujen tut juttuja ää, ja näiden tiettyjen henkilöiden, jota seuraan juttuja. Että mä oon aika nopeasti näin vilkassut, että onko niitä tullut joku juttu. No, mitä se on nyt? Se on ihan täynnä kaikkea niin kuin sontaa. Se on ihan täynnä kaikkia mainoksia ja nyt ihan niin kuin pienen ajan sisällä. Oikeastaan mä eilen vasta tajusin. Että miksi tämä on tämmöinen? Miksi tämä on tällainen tämä mun Instagrammi nytte? Öö, siinä kävi niin kuin hetkellisesti, öö, sinne tuli minua seuraamaan teitä katsojiakin sinne. Öö, ja sitten mä poistin tässä viikko-kaksi jotakin aikaa. Poistin kaikki katsojat sieltä ja kaikki, joita en tuntenut, poistin sieltä. Ja te, tehtiin sitten Jimin kanssa... Ja niitä tuli sitten tehtyä kaksi ylimääräistä kanavaa. Jollain lailla mun aivot meni solmuun ja niitä tehtiinkin kaksi, tarkoituksena yksi, koska se ensimmäinen, joka sinne luotiin, oli tubettaja Jaana, ja se meni jotenkin jumiin. Se meni jotenkin jumiin, että sitä ei saatu, vaikka oli tunnukset ja kaikki. Mä en saanut sitä toimimaan, jolloin sitten Jimin kanssa tehtiin toinen tupettaja Mäntyläjaana. Ja nyt sitten sinne kerkis hakeutumaan, kun mä ilmoitin sen Jaanan, hakeutumaan teitä katsojia katsomaan, seuraamaan sitä -jaanaa, joka on ihan nolla. Siellä ei ole mitään sisältöä. Niin mä nyt sitten eilen poistin myös sieltä teidät kaikki, sieltä Jaanasta. Sillä ei ole mitään merkitystä tuommoiselle tilille, kun siellä ei ole mitään sisältöä. En tule päivittämään sinne mitään. Eli oikea, jos haluatte seurata Instagramin kautta, niin se on se tupettajan Mäntylejaana jossa ei todellakaan sielläkään ole mitään sisältöä. Siellä on joku muutama, muutama mainos tai jotakin tämmöistä tästä meidän jutusta. Ää, mä en jaksa. Mä en vaan jaksa tuota Instagramia, koska se on niin kummallinen. Että miksi siellä tulee kaikkea semmoista niin TikTok-tyyppistä sisältöä nyt minun siihen etusivulle. Ihan täynnä. Mä haluan katsoa ne asiat TikTokissa. Mä haluan, että se on niinku, tai se on toive, että nämä kaikki on ollut erilaisia. Nyt Instagram on TikTokin näköinen. Minulla. Onko teillä tapahtunut muutosta? Tai oletteko te käyttänytkin sitä paljon enemmän? Kun minä en ole halunnut sieltä yhtään kertaa hakea mitään. En minä hae Instagramista, että löytyiskö tämmöistä aihepiirin. En hae. En minkäänlaista hakua tee siellä ikinä. Niin. Äh, mua vaan ahdistaa aina vaan enemmän se koko Instagram. Musta tuntuisi, että mä haluaisin sen kokonaan pois. Se on mulle niin turha. Mutta sitten tulee taas se, että miten te lähetätte minulle henkilökohtaisia viestejä. Että sen kauttahan te olette muutamat ihmiset lähetelleet minulle viestejä. Minua ahdistaa koko Instagram. Onko teillä joillakin Instagram se pääasiallinen, mitä te seuraatte ja täytätte omilla juttuillaan? Minua se ahistaa jotenkin. Erityisesti nyt. Kun se, että se on ulkonäöllisesti mulla nyt erinäköinen. Se on erinäköinen kuin se on ennen ollut. Ja se on täynnä vieraita ihmisiä. Kaikki nämä on vieraiden ihmisten tekemisiä. Mitä nämä on? Mä en jaksa sellaista. Siellä on, äh, Jimi on toteuttanut niin hienosti tuon äh, Jana ja Jimi äh, Discord-palvelimeen, äh, siellä on äh, äh, ihmisten viestejä paljon, mä en sitäkään jaksa, anteeksi. Mä, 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 niin kun, mä on tullut jotenkin niin vanhaksi, että mä en jaksa mitään ylimääräistä. Se on mun tunne tänään. En tiedä, mulla ehkä jatkuu edelleen semmoinen ahdistuksen poikainen, mikä, mikä eilen alkoi. Että... Niin. En mä tiedä, onko se poikainen. Mutta ahdistus jatkuu. Niin. Välillä on tällaisia päiviä. Jotenkin vaan tuntuu, että jos minun pitäisi näistä nyt jostain luopua, niin se on ehdottomasti ensimmäisenä tuo Instagram. Ja sitten, että mulla on Snappi, en käytä ollenkaan. Snappi on seuraava, joka, jonka voisin tiputtaa pois. Snappi on ainoastaan mulla sitä varten, että oikeastaan kaksi-kolme minun lapsistani saa lähettää mulle viestejä. Mä itse tykkään paljon enemmän, mä aina sanonkin niille, että laittakaa mulle aina WhatsApp-viesti, koska mä tykkään niistä paljon enemmän, plus että ne jää sinne. Snappi on semmoinen nopea kulttuuri, tällainen kuva sinne tuli ja sitten mä katon ja se oli siinä. Mä oon niin vanhaa näissä jutuissa. En tiedä, nämä niin typeriä mun jutut kun mua niinku ahdistaa, vaan tämä kaikki ahdistaa. Kaikki ahdistaa. Tukkakin on takussa. Onko teillä kaikki hyvin? Toivottavasti. Toivottavasti on kaikki hyvin. Tai toivon, että löydätte elämästä paljon ilonaiheita. Näki yritän niitä löytää tällä hetkellä. Väsyttää. On semmoinen sisäinen väsymys. Ja kynnen aluset on ihoa täynnä. Taas on raavittu. Tämä naamakin, kun mä raavin sen aina. Se on ensin, ensin niin kuin aamullakin kun herää, niin se on aika, aika ok. Mutta sitten ää, nyt ei varsinaista raapimista, mutta sellaista tällaista. Tämmöistä hinkkaamista, semmoista niin ahdistusta ja sitten hinkkaa naamali tämmöiseksi laikukkaaksi. <tuh> Oi mitä turhaa paskaa mä täällä teille puhun. Mulla on tässä ä, isot mustelma, jos olette sattunut kiinnittävää huomiota jossain videossa. Öö, se on sairaalareissun jälkiä. Tuohon laitettiin tippaa. Mulla laitettiin kolmeen paikkaan tippaa. Ja tuo vähän repes tuolla lailla mojovaksi. Niin. Hmm. <tuhun> Olen öö, oon nyt tuota, talvivaatteita, tal, talvitakkeja ja tämmösi. Sataa hirveän lujaa. Ihana kuin sataa. Jollain lailla, no, se tekee sen, että ei tuonne ulos voi mennä käppäilemään niin mitään varsin. Siellä sataa tosi lujaa, hirvittävän lujaa. Öö, mutta jotenkin nauttii sitä, että luonto saa kaikki ihmiset, jotka viljelee jotakin, luulisi, että ne viljat ja tämmöisetkin tarvitsee. Mä en tokikaan tiedä, miten paljon ne tarvitsee vettä, mutta vois kuvitella, että tarvis luontonestettä. Nestettä. Onko se nestettä? On se nestettä. Mitä mä hölytän? Mutta nyt tähän kohtaan otetaan se, tuli yhtäkkiä mieleen, että viimeksi... Me ollaan 113 jaksossa varmaankin aloitettiin tämä mysteeriboksi, missä se mulla on? Täällä. Piilossa. Mysteeriboksi aloitettiin ää, ja siihen sai ää, laittaa kysymyksiä, että mikä arvaa, että on. Ja 114 jatkettiin. Ää, kerrataan, mitä on tullut selville. Ää, silloin aikoinaan tuota, Ää, ää, MT kysyi nämä kysymykset. Onko siinä metallia? Mä oon sanonut, että on metallia. Ää, onko se käyttötavara? Kyllä, joo. Ää, onko se koriste? No, ää, voidaan ajatella, että on koriste, mutta ei varsinaisesti ole kor koriste. Sitten ää, onko yleinen suomalaisessa kotitalouksissa? Kyllä, aika monessa paikassa tämmöinen on onko se henkilökohtainen, ei ole henkilökohtainen, onko se vanha, 20 plus vuotta, ja sitten mä ajattelin, että no ei se, ei se varmaan ole ihan niin paljon. Nuppu, elää nyt, kun minä teen tätä ohjelmaa. Ja mä luulen niin, että se ei ole niin vanha, mutta sillä iällä ei ole yhtään mitään merkitystä. Niitä on uudempia ja niitä on vanhempia, ja sillä ei ole mitään merkitystä se ikä. Ja sitten se kysyi vielä, että Onko se langanpujotin? Ei ole langan pujotin. Nyt minun on pakko avata ovi tuolle koiralle. Äh, mutta nyt sitten, jatketaan äh, pikkusen, mitä siellä on myöskin ollut. Mä katson täältä, ihan täältä koneelta nyt. Äh, täällä on äh, Vinnuskan 08 on sanonut, että onko se laatikossa oleva asia korkin avaaja? Ää, ei ole korkin avaaja. Sitten täällä... Mm, Mimi1225, tässä vaiheessa veikkaan itse avainta tai pullon avaajaa. Ehkä viinipullon avaaja. Ei ole avain, ei ole pullon avaaja, ei ole viinipullon avaaja. Ei mikään. Sitten Mimi jatkaa... Ää, Onko siinä metallin lisäksi muovia? Ei ole muovia. Ö, onko se asia, jota ihmiset kuljettaa yleensä mukanaan? Ei kuljeta. Ö, voiko niitä olla eri kokoisia? Kyllä. Ö, missä huoneessa se esine sijaitsee yleensä ihmisten kotona? Ö, missä vaan huoneessa? Ö, onko se pienempi kuin kananmuna? Ö, Äh, enpä osaa sanoa. Äh, mutta lituskaisempi kuitenkin. Äh, sitten ainimertala 2575. Äh, onko laatikossa keittiöväline? Ei ole keittiöväline. Oisko Emmi äh, 349. Oisko boksissa avain tai pullon No ei ole. Äh, sitten äh, lakujoen suu 6133. Onko se purkinavaa? Ei ole. Ää, Marita Hänninen, aja, se miettii, että onko tässä niinku uusi esine, kun tuota, silloin kauan sitten meillä jäi. Oliko se niissä liveissä tai jossain me kyseltiin ja siellä jäi joku kesken. En minä muista, mikä se oli. Ää, joo, se on nyt on uusi juttu. Ää, ää, jii, monta jiitä siinä, Jonna. Ää, olisiko se metallinen teroitin? Ei. Ei ole. Ja sitten se kysyy, että käytetäänkö sitä usein, päivittäin, viikoittain, harvoin? No ne, joilla se on, niin niillä se on varmaan yleensä käytössä. Minullakin sellaisia on, tai meilläkin sellaisia on, mutta ei tällä hetkellä ole käytössä. Katsotaan, onko täällä vielä hippironda, olisi ajatellut pullon avaajaa. Joo. No niin, eikä täällä sitten enempää arvotuksia tai kysymyksiä ollukaan tähän näin, tai arvauksia. Ö, eli sen verran tiedetään, teidän pitää vähän lähteä lisää. Me tiedetään, että siinä on metallia. Mutta aika paljon vielä on tietämättä. Mm. Lähtekää etsimään vaikka muotoa tai jotakin käyttötarkoitusta lähette etsimään sille. Mm. Joo. Mutta ei tällä kertaa tämän enempää. Heipä hei!